Vuosittain järjestettävän Bermudan tennisturnaukseen oli saapunut myös Jokereiden Jarkko Ruutu. Osallistuminen turnaukseen ei Ruudulla kuitenkaan ole ollut vielä perinne. No nyt on toka kertaa. Aikamoista lätkimistä on, mutta hauskaa tää. Jokerit ilmoittivat viikko sitten siirtyvänsä KHL Liigaan vuoden päästä. Entä mitä tekee sitten Jarkko Ruutu, jolla on enää vuosisopimusta Jokereiden kanssa jäljellä? Siintäkö mielessä jo KHL? No sitä sitten katsotaan sit sen jälkeen, että me mennään asioita edelleen. Vuoden päästä on mitä, sitä en tiedä mitä sit tapahtuu. Mennään tää kausi ja katsotaan sen jälkeen taas mitä tapahtuu. Kuinka sitten Jarkko Ruudun ja Jokereiden kesä on sujunut? Kesä on hyvin harjoiteltu ja ei tässä kautta odotettu.